Tuota föras första linjilla för varmbrudiga i startfotusen 100 meter struken nummer 12 Marlon D. Lähtöt on liikkeellä startti nomat karun saa tässä 100 metriä. Lähtö hyväksytään 8 Get Going Chini hyvin liikkeelle, hyvin myös 3 Who Now, joka on lähdön selkeä suosikki ja se hakee kärkipaikan. 8 Get Going Chini johtavan rinnalle, 1 Wild Luck Love johtavan kantaan, toiseen ulos 4 Kalia Web, kolmatta kiertää 6 Tiffany Journey, sen takana on kolmannella 6 Master Stroke Ari ja kolmas ulkona 10 Visionaire. Sisärataa kolmantena puolestaan 9 Blues Brother. Kolmannella takajoukoissa on 11 Rance Pronto, takasuoraan menneen suosikki 3 Hugo Now vetää avauspuolikkaan aikaan 16.5. 6.5 Tiffany Journey kiertänyt toisen radan veturiksi, sitä kiertää 3.6 Master Stroke Aria ja se etenee nyt johtavan rinnalle, kun 1400 metriä matkaa maaliin. 1 Wadda Club seuraa johtavaa, 5 Tiffany Journey toisessa ulkona, 3. pari 9 Blues Prator, 8 Get Going Ginny, 4. pari 10 Visionaire, 4. Kalia Web, tätä seuraa 2 Matter of Course, 5. ulkona, 6. ulkona 7 Chike ja 11. Rance Pronto tulee porukan hännillä sisärataa pitkin. Etusuoraan tullaan 3.64 kohteessa ja suosikki 3 Who Now on johtanut koko matkan, vetää 17.5000 metrin tasaisen maltillista on menty ja viimeinen kierros käynnistyy 6 Master Stroke Ariaan puolittain johtava rinnalla, 1 Wada Club seuraa johtavaa, 5 Tiffany Journey toisessa ulkona, 8 Get Going Ginny kolmas ulkona ja kaukaa takaa kolmannen kiertoon 7 Chike. Chike etenee vahvasti kohti kärkeä. Sakirissa peränsä numeron 2 Matter of Course ja kärjessäkin vauhti kiihtyy. 3 Who Know Now on kärjessä. Se rinnalla 6 Master Stroke Aria. Johtava takana haparo 1 Vardal Klavia laukkaa. 5 Tiffany Chen jatkaa toisessa ulkona sen rinnalla. Laukkaa 7 Chike kiristä. Kolmas puolikassa mennään aikaan 17.5. Näin kolmannella on ensimmäisenä kirissä 2 Matter of Course, kun viimeiset 500 metriä käynnistyy. Kärjessä kuitenkin tilannetta kontrolloi 3 Who Go Now. Se on johtanut koko matkana 6 Master Stroke Aria. Tulee toista rataista kertaa 3.2 Matter of Course. Ja 11 Rance Pronto on myös hyvässä vauhdissa. Tulee vahvasti nyt jo neljättä rataa pitkin. Sitä seuraa kirissä 4 Kalia Web ja tämän kantaa 10 Visionaire, mutta kädessä 3 Who Go Now on lisännyt vain vauhtia. Johtaa selvästi, kun 150 metriä matkaa maaliin ja karkaa muilta on ylivoimainen tähän kolmanteen toton kuudennelos kohteeseen. Sillä on 100 metriä matkaa maaliin muilla enemmän. Vahvasti kirii 2 Matter of Course edelleen. Sitä uhkaamaan 11 Rance Pronto ja tiukka näiden välillä kakkosesta. Ykkönen on 3 Who Go Now. Viimeinen puolikas lähdössä 6 aikaan 15.0, 500 meter, 15.0. Nyt on seitsemännen lähdön esittelyyn aikaa 10 minuuttia, defileering om 10 minuutter. Lähdössä 6 hylättiin pitkästä laukasta, numero 1 Wild Luck Love ja 5 Tiffany Journey. Kuudennen lähdön voittajaksi vahvistetaan 3 Who Go Now, Hannu Torvinen, kilometriaika 16.9.
suursuosikki oli luottamuksen arvoinen. Hannu Torvinen, minkälainen tämä Hugona on ensinnäkin tuossa auton takana? Pystyykö niin sanotusti kuski määrittelemään, miten sitä lähdetään? No aika hyvin joo, mutta totta kai se, että kuitenkin toinen startti vasta hevosen kanssa ja tavallaan semmoista vähän niin kuin opettelua ja oppimista sen kanssa, että miten hevonen käyttäytyy missäkin tilanteessa, mutta ainakin tähän mennessä kaikki on mennyt hyvin ja hevonen oli paljon parempi tänään mitä Lahdessa, että se oli paljon tasaisempi tästä kellopaikalta. Mihin tyyliin lopussa hevonen irrotteli? No tosi helppoon tyyliin, että ei tarvinnut muuta kuin istua vaan kyyissä, että oikein mielenkiintoinen hevonen ja kiva nähdä jatkoa, että toivotaan, että pysyy terveenä. Niin, mitä luulet tämän perusteella, niin minkälainen luokka on sisässä? No sitähän on tosi vaikea sanoa, että tietenkin nyt tehtävät kovenee koko ajan ja mun mielestä Pilvenmäki Special on seuraava tähtäin ja niin kuin sanoin, että toivotaan hevonen pysyy terveenä, niin kyllä se sitten rupeaa näkemään, että minkälainen se on, mutta ihan tosi kyvykkään tuntunaankin tässä vaiheessa. Onnittelut vuodesta. Jes, kiitti paljon. Ja voittaisettelyyn on saapumassa Toto 6 neljäpelin kolmannen kohteen ja Toto neljäpelin avauksen. Kuuma keskiviikko 3. huhtikuuta nimikko lähdön voittanut 3 Hugo Now. Sen on kasvattanut Mikko Koivu ja Pierino Poverini, omistaa Mikko Koivu ja Pierino Poverini Kajaani Helsinki Akselilta. Juuso Holttinen valmentaja ja Hannu Torvinen ohjasti voiton tälle nelivuotiaalle Orilla, joka nappaa kauden neljänteen starttiinsa yhtä monen voittonsa, eli puhtaalla tyylillä vuosi 2019 Hugo Naun osalta. Lämpimät onnittelut. Voittaja onnittelemassa Laura, Juha ja Rasmus. Tässä Hugo Now vielä kunnia kierroksella tuloerityslähdössä 6 kuuluu 3 Hugo Now, 11 Rance Pronto, 2 Matter of Course, 3 Elva Tvo, onneksi Fredelimoa.